Tänään mä maistelen kahta erilaista karkkia. Ne on vähän erikoisia. Tää ei kai ole niin erikoinen kuin se toinen. Eikä se toinenkaan niin erikoinen. Mutta tämmönen karkkihiiri. Tämmönen pienempi. Ja on vaan joku viinikumi. On ihan ok. Antaa syödään vielä. Puhelin kärsi, äsken tippu tuolta. Seuraavaksi mä maistan sinisen Skittles tämmönen juttu. Äitihän oli siis työmatkalla, se tuli meille tämmöset molemmille. Niin meitä, siis on Maltalla, niin en mä tiedä mistä näitä saa. Mut nyt maistetaan sen appelsiini, joku omena. Sitten mä en tiedä, toi on joku rusina. Ja vesi. Oikeesti. Tämä tippuu. No. Ekana meillä on omena. Mä en kirpeätä. No, vähän outo makuista. Sitten violetti. Violetti. Joo, tää rusina. Ei. Joku passion hedelmä. Passion hedelmä. Sininen. Mä en tiedä mikä tää on. Tää maistuu kans sillä pahalta lääkkeellä yöllä. Ei, tää repee tää pussi. Tämmönen vesimeloni, minkki. Tää on mun lemppari. Tää on sairaan hyvää. Tippuna onko paljon näitä skittisiä. Vielä oranssi. Appelsiini. Onko hyvää?